kummankin kulttuurituottaja ja yhteisöpedagogit pääsee tähän nuoritapahtumaan. Mitähän siellä on odotettavissa? No toivottavasti ja paljon kohtaamisia, asiantuntijaseminaareja, erilaisia pienempiä ja isompia oppimisen paikkoja. Mitähän kaikkia ne opiskelijat pääsee tekemään? No meidän opiskelijat pääsee tekemään kyllä aika laidasta laitaan. Ovat avustavissa tehtävissä, tapahtumatuottamista, pop-uppia, vaikka ja mitä. Ja sisältönä on varmaan taidetta ja kulttuuria. Liikuntaa, yhteisöllisyyttä. Hyvinvointia. Juuri näin. Mitä? Nuori 22 tapahtuu. Miss? Jyväskylän paviljon. Milloin? 26-27. Huhtikuuta 2022. Kenen? Nuoriso- ja kulttuurialan ammattilaisille ympäri Suomen. Jopa 2000 osallistujaa. Ja ehkä myös sinä.